Moni miettii, että miten ihmeessä siltä hevoselta voi saada mitattua sen selkämitan sitä hevosen loimen tilausta varten. No hevoset pelkää aika useasti karsinassa tai muuallakin sitä mittanauhan vetämistä, eli sen kanssa ei kannata lähestyä hevosta välttämättä. Ota tämmönen näppärä paalinaru sieltä tallista ja sit sä meet sen paalinarun kanssa sinne hevosen luokse, rapsuttelet sitä sieltä säästä, pistät sen paalinarun sieltä sään kohdalle ja vedät sen toisen pää sinne hännän tyveen ja rapsutat samaa sitä heppaa ja sitä ei kuule pelota ollenkaan niin paljon tämmönen vähemmän rapiseva paalinaru. Sitten kun sä oot siellä hännän tyvellä, naru piukkana, niin sitten laitat sieltä sormen siihen kohtaan, minkä sä oot mitannut siihen hännän tyveen. Rapsutat taas heppaa lähteissäsi ja meet aivan muualle mittaamaan sen narun pituuden sillä mittanauhalla. Ja sit sä tiedät, mikä sun hevosen selkämitta on ja voit tilata sen loimen paljon onnistuneemmin.